Onko sulla unelma, joka ei jätä sua rauhaan? Tai tunne, että elämän pitäisi olla vähän enemmän sun näköistä? Mä oon Maria Huntington, entinen huippu-urheilija, nykyinen yrittäjä ja äiti. Tässä podissa mä etsin yhdessä sun kanssa vastauksia kysymyksiin, joita sä et enää halua lakasta maton alle. Koska sun unelmat ansaitsee tulla eletyksi. Suvi Kinnunen, mistä sulle tuli aikanaan rohkeus irtisanoutua markkinointipäällikön duuneista, kun sä olit just ottanut 350 000 euron lainan sun omaan asuntoon ja sijoitusasuntoon? Niin, rehellisesti siinä oli varmasti useita eri sellaisia kehityspolkuja, jotka johti siihen. Ja tietyllä tapaa haave yrittäjyydestä se ei silleen syntynyt vaan yhtäkkiä. Että se vähän silleen kolkutti tuolla takaraivossa pidempään. Ja sitten samaan aikaan ehkä mulla ei ollut niin kun kaikista paras työympäristö ja vähän sellainen mikromanageeraus. Että siinä oli tosi monta eri linjaa, mitkä yhtä aikaa sitten yhtenä kevätpäivänä mä vaan otin puhelimen käteen ja soitin mun silloiselle esimiehelle, että nyt mä lähden kokeilemaan omia siipiä. Oliko se sellainen kuitenkin nopea päätös, että sä päätit, että okei, tänään se tapahtuu, vai oliko se tosi paljon kypsytellyt jo sitä sun mielessä? No sekä että itse asiassa mä olin ensinnäkin tehnyt jo sivutoimisena yrittäjänä vuoden verran somemanagerina hommia ja tienannut ekstra 1 000 kuussa vuoden ajan. Eli sä manageroit muita sosiaalisen median vaikuttajia, myyt kaupallisuuksia? Ei itse asiassa, tein sosiaalisen median sisältöjä tällaiselle kauppakeskukselle. Se oli vähän tällainen design-vetosempi projekti, mihin itse asiassa mun nykyinen yhtiökumppani etti alihankkijaa ja me tutustuttiin sit sitä kautta, että mä sanoin, että hei, että mä voisin tehdä niin kuin ekstra projekteja vapaa-ajalla ja sitten mä tein viikonloppuisin sitä projektia. Että mulla oli tietyllä tapaa, mä olin jo vähän dipannut varvasta tonne yrittäjyysmereen niin sanotusti. Mutta kuitenkin 1 000 kuussa ish about laskutus. Ja siitä sä uskalsit hypätä suoraan syvään päätyyn yrittäjyyteen. Niin. Ehkä mä en jotenkin näe sitä niin hurjana. Ja pakko sanoa, että mä kyllä myin mun ensimmäisen projektin ennen sitä irtisanoutumista. Okay. Eli mä irtisanouduin toukokuun lopussa ja mä olin kesäksi myynyt tällaisen kuvausprojektin. Mutta rehellisesti se ei ollut mikään, siis se oli tyylin 10 000 projekti, joka jakautuu sitten koko kesälle. Että eihän siitä jää, että sit mä en siinä kohtaa vielä ymmärtänyt, että yrittäjänä sulla on aika paljon sivukuluja. Että se, että sä vaikka laskutat 3 000 kuussa, ei riitä vielä ihan hirveän pitkälle, että se ei ole verrattavissa siihen, että sä nostasit vaikka 3 000 palkkaa. Just näin. Ja siis tämä mua just kiinnostaakin tuossa, että kun mä itse omaan aika paljon sellaista rahatraumaa, niin mulle toi kuulostaa kauhistuttavalta, vaikka mä muuten sellainen riskienottaja, mutta että sä uskalsit hypätä kuitenkin taloudellisestikin aika epävarmaan tilanteeseen, vaikka sä olit just ottanut 350 000 euron lainan, niin mistä sulle sellainen rohkeus siihen on tullut, ja se, että koiko sä yhtään sitä turvattomuutta rahallisesti? No toi on niin jännä, kun en mä sit varmaan kokenut. Että mä ajattelin sen siten, että mähän voin sitten hakea muihin töihin. Että jos mä en sitten saa myytyä yrittäjyysprojekteja enempää, niin mä haen sitten jotain muita töitä. Että ihan sama. Että ei se ole niin iso juttu. Että jotenkin yrittäjyydestä aina, just puhutaan tuosta hyppäämisestä. Se on aina niin kuin hyppy. Kyllä. Ikään kuin se olisi sellainen tuntematon rotko, mihin sä et voi, mistä sä et millään pääse enää pois. Mutta todellisuudessahan sä voit ensinnäkin aloittaa sivutoimisesti ja aloittaa pikkasen kokeilla sitä. Ja sitten vaikka sä liukuisitkin, ehkä mä tykkään enemmän tuosta liukua täyspäiväisyyteen, niin sekään ei ole mikään kiveen hakattu ikuinen tuomio. Mutta ei mun tarvinnut ikinä sitten katsoa taakseni. Silloin aikanaan, kun sä teit tämän liukumisen sitten kohti yrittäjyyttä, niin aloitko sä tekemään ihan hulluna myyntiä sitten siinä keväällä, kesällä? Vai miten sä sitten aloit rakentaa tätä sun pohjaa, mikä sulla tänä päivänä on yrittäjänä? Mä luulen, että mä en ihan heti osannut alkaa ajatella sitä myyntiä. Että mä olin silleen myös onnekas. Kyllä mä tein siis kotisivut ja kerroin kyllä aktiivisesti mun omasta osaamisesta. Ja se oli vähän sellainen jännä tietyllä tapaa tapahtumien summa, koska mä olin tosiaan, niin kuin mainitsitkin, niin mä olin ostanut ensiasunnon siinä, puhutaan siis vuodesta 2021, eli 5 vuotta sitten. Itse asiassa tasan 5 vuotta sitten tyyliin. Joo. Niin olin ostanut ensiasunnon mun puolison kanssa, sitten siihen perään sijoitusasunnon ja sitten mä olin ajatellut itse asiassa, että
sijoitusasunto rempataan ja myydään. Ja että mä olisin saanut siitä puhuttiin ehkä just jotain 10 000 voinut sillä tienata. Mutta sitten tämä yrittäjyysajatus nousi pintaan ja mä ajattelin, että jos mä nyt myyn tämän asunnon, niin mä en tule saamaan lainaa pitkään aikaan, koska yrittäjänä sun pitää pankille siitä aina antaa joitain lukuja tai voidaan puhua tuosta ehkä vähän myöhemmin, että mä en halua sanoa, että yrittäjänä sä et saa lainaa, mutta uutena yrittäjänä se nyt on vaikeampaa kuin sitten palkkatöissä vaikka. Kyllä, pankit vaatii tosi usein, kun sä haet lainaa, niin pidemmältä ajalta sun kaikki tilinpäätökset sun muut, että ne haluaa nähdä sen sellaisen tietyn tasaisuuden just siinä. Näin. Ja sitä mä tiesin, että jos mä perustan osakeyhtiön nyt, niin mulle ei ole näyttää sitten siihen seuraavaan mahdolliseen asuntoon. Sä rohkeasti aloit heti perustaa osakeyhtiötä. Että sä ajattelit heti isosti, että ei mitään toiminimitoimintaa, vaan saman tien No syvään mähän olin pitänyt vuoden sitä toiminimeä. Niin, ja totta. sitten mun mielestä tämäkin on kiinnostava keskustelu, että mä haluaisin myös kannustaa siihen, että kun mä perustin heti osakeyhtiön, niin se pakotti mutkin ajattelemaan, että mä oon ihan tosissani tämän kanssa. Mä en vaan puuhastele, mä en vaan laskuta, vaan tää on niinku yritystoimintaa ja mä käyttäydyn sen mukaisesti ja mä oon toimitusjohtaja. Joo. Alusta asti. Mä oon aina välillä naureskellen sitä, että kun mä oon silleen, että mikäköhän mun titteli on, niin aina voisi sanoa, että on toimitusjohtaja, niin? koska on itsellä osakeyhtiö ja on sen toimitusjohtaja. Jep. Niin, no anyway, niin sitten kun mä ajattelen, että mä en myy sitä kämppää, niin sitten mä aloin laskea, että no miten mä saisin sen asunnon rahoittamaan itseään. Oliko se sulla millaisella vuokratuotolla siinä vaiheessa? Se rempattiin, eli se oli ihan tyhjillään. Niin sulla ei ollut vielä vuokralaista siihen. Joo. Ja sitten mä ajattelin, että jos mä otan siihen pitkäaikaisen vuokralaisen, niin ne luvut ei toimi, eli se olisi sitten kassavirta negatiivinen. Ja ainoana vaihtoehtona, jos mä haluaisin pitää, oli sitten lyhytaikainen vuokraus. Ja niin musta sitten aika spontaanisti tuli Airbnb-emäntä. Ja jollain tapaa mä oon ajatellut, että siinä loksahti kyllä monta asiaa kohdalleen, koska mullahan oli aikaa, kun mä olin jättänyt sen mun pakkariduunin. Mulla oli markkinointiosaamista, eli mä osasin ottaa kuvat ja kirjoittaa siitä tekstit ja listata sen, että se ei ollut mun tietotaidolla homma eikä mikään. Ja sulla on hemmetin hyvä myös silmä sisustamiseen, niin sä oot varmaan saanut sen erottumaan sieltä joukosta aika kivasti. Totta, joo. Myönnettäkään sekin. Ja, eli sitten mä listasin sen siihen. Niin se johti siihen, että mulla yhtäkkiä tuli sit vuokratuloi, sitten mulla tuli tuloi markkinoinnin projekteista. Ja sitten samaan aikaan mä tein myös somesisältöä tästä Airbnb-projektin aloittamisesta. Ja aika nopeasti itse asiassa mulla kasvoi TikTok-tili ja IG-tilikin ja sinne mä lähdin kyllä aika rohkeasti myymään sit kumppanuuksia, vaikka mulla ei ollut mitenkään mega isot tilit. Että sanotaan, että vaikka sellainen muutama 1000 seuraajaa, niin kyllä mä nopeasti, koska eihän siinä mitään menetä, että kysyy. Siis mä rakastan tuota sun asennetta ja just tuollaista rohkeutta, että no hemskutti, että hypätään tuohon rohkeasti. Ja just toi, että vaikka sulla ei ollut mitään mega isoa tiliä siinä vaiheessa, niin sä rohkeasti aloit myymään kumppanuuksia ja mä voin kuvitella, että jotenkin susta paistaa se, että sä oot osannut perustella myöskin sen, että miksi joku yhtiö laittaa suhun rahaa, vaikka sä et ole se isoin mahdollinen, että sussa on jotain poikkeuksellista, jotain erityistä, mikä erottaa sut massasta. Ja mä muistan itse asiassa silloin, kun sä oot alkanut tekemään Airbnb-sisältöä TikTokkiin. Ne on tullut mulle vastaan, koska mekin ollaan aikanaan tehty myös Airbnb-toimintaa, niin mä muistan, että mä inspiroidun sitä silleen, että vau, että vitsi ton voisi saada toimimaan noin hyvin. Meillähän siis se ei toiminut, koska me ulkoistettiin se siivouspalvelu ja sitä kautta sitä otettiin 50% ja se ei vaan niin kuin yksinkertaisesti toiminut yhtään sillä katteella, mutta se on ihan tarina erikseen. Joo, olisi kiva kuulla sun asuntosijoituskuvioista. Mä kuuntelin tämän ekan jakson ja mä olin silleen, okei, vitsi, mä haluaisin kuulla kaiken, mutta ehkä se on sitten joku erillinen toteutus. No sanotaanko näin, että me innostuttiin sitä ihan hulluna. Mä opiskelin kyllä tosi paljon siihen liittyen, mutta me oltiin ihan liian naiveja. Me oltiin siis aivan liian naiveja. Me ei osattu yhtään ennustaa tätä maailmantilanne muutosta, korkojen muutosta. Ja sitten meidän itse asiassa akilleen kantapääksi koitui tämä Airbnb-asunto. Et siitä me tehtiin siis varmaan, en kauan sanoa ääneen, mutta varmaan 30 000 tappioa. Ja ihan vaan omaa rahaa. Itse asiassa niin kuin vielä minun rahojani siinä hävittiin, että se oli kyllä aikamoinen persnetto ja siinäkin mulle tuli vähän sellainen hetkeksi aikaa, että no hitto, en mä jaksa enää tehdä tätä ja me ollaan niin kuin jätetty nyt hetkeksi aikaa, mutta mä uskon, että jossain vaiheessa taas innostutaan, mutta siinä kävi kyllä just se, että vähän liian innokkaasti me lähdettiin liikkeelle ja olisi pitänyt enemmän varautua riskeihin. Mites sun tapauksessa sitten taas toi sijoitusasunto, niin lähtikö se heti rullaamaan hyvin, että se kattoi kaikki kulut vai joudutko sä itse kattamaan kuluja siinä alkuvaiheessa? Siis lähti
Ja mä olin ihan järkyttynyt siitä, että se oikeasti siitä tuli vuokratuottoa varmaan ekan vuonna, siis 25 tonnia. Wow. Mut siitä itse tuotto miinus kulut? No ehkä kulujen jälkeen siitä jäi varmaan sellainen 15 Hei, wow. viivan alle. Ja se on siis 21/4 yksiö Kalliossa, että se ei ole mikään, tiedätkö, sellainen, jos mietitään, että millaiset kohteet tänä päivänä vaikka menestyy Airbnbissä, ainakin täällä Helsingissä, niin puhutaan useamman makuuhuoneen keskusta-asunnoista. Joo. Et ei toi mikään jättipotti ollut, mutta oli se kuitenkin sillä. No hemmetin hyvä tuotto. Niin, just näin, että siitä tuli toinen ekstra tonni kuukaudessa niin sanotusti. Kyllä. Tänä päivänä se tuotto ei ole ihan niin hyvä, mutta kyllä ihan silleen reilusti tuplat, mitä se olisi sitten pitkäaikaisessa vuokrauksessa. Ja se sama asunto on sulla edelleen? On, joo. Okei, wow. Ja mua välillä aina huvittaa, että eihän se todellakaan ole ollut mikään mun paras ostos asuntosijoittajana. Tuskinpa kenelläkään on ollut se ensimmäinen sijoitusasunto, ei ole sun paras ostos. Mutta se arvo, mikä siinä on, että sä oot aloittanut jostain ja päässyt jostain liikkeelle. Ja jos mä nyt katson taaksepäin, että mä en olisi vaikka ostanut niin mähän en olisi oppinut mitään Airbnbistä. Sehän pakotti mut siihen ratkaisuun löytämään sen idean siitä, että tämä menee lyhytvuokraukselle. Ja sitten siitähän aukesi mulle kokonaan uusi ura sisällöntuottajana. Ja tietyllä tapaa se perhosefekti on ihan valtava, jos sen haluaa purkaa siten. Juuri näin. No mites teillä toi asuntosijoituspuoli, niin teillä oli siinä vaiheessa 2 asuntoa. Monta asuntoa teillä on nykyään? Vähän vaihtelevin kokoonpanoin, niin nyt tällä hetkellä on 7, joista viimeisin on loma-asunto Rovaniemellä. Okei, joo, mielenkiintoinen. Siitä mä en olekaan oikein puhunut vielä missään. Se on siis rakenteella vasta, että se valmistuu nyt kesällä. Mutta sehän on tosi itse asiassa fiksua sieltä hankkia, kun mä tiedän, me ollaan aika paljon käyty Lapissa, meillä on paljon ystäviä siellä, niin siellähän on ihan järkyttävä pula asunnoista, niin uskon, että tulee olemaan suht hyvä sijoitus kyllä. Joo. Mä odotan ihan mielenkiinnolla ja oon kanssa seurannut sillä silmällä Lappia tosi pitkään. Ja siellä ehkä tietyllä tapaa pohdittiin pitkään. Mä oon sijoittanut siihen yhden toisen sijoittajatutun kanssa, niin pohdittiin sitä, että ostetaanko meidän asuinhuoneisto, jos miettii tätä Airbnb-keskustelua, lyhytvuokraukseen tulossa lakimuutoksia. Ja tietyllä tapaa, että se polemiikki siellä on tosi kova, niin me sitten päätettiin, että ostetaan suoraan tällaiseen majoituskäyttöön tehty lomahuoneisto, missä sitten ei tule haasteita ton niin kuin lainsäädännön osalta. Kyllä. Just siellä Rovaniemen seudulla, eikö siellä ollut sitä just, että kun on tiettyjä kokonaisia jopa kerrostaloja, mitkä on vaan ja ainoastaan Airbnb-käytössä. Sitten siellä on niitä muutamia normiasukkaita ja heitä kyrsii se homma totta kai aika paljon, kun väkeä vaihtuu jatkuvasti. Ymmärrettävästi. Joo, että se on silleen haasteellista. Jep, mutta tässä tulee olemaan sillään 2 viittiä, mitkä mä toivottavasti sisustan jollain erikoisella tavalla tai brändätysti tai se on iso projekti tuossa sitten loppuvuodesta. Miten alun perin, kun te ostitte ekan sijoitusasunnon ja sitten siitä eteenpäin, niin se rahoitus on teillä pyörinyt, koska tämä on ehkä sellainen, mikä tosi monilla on isona esteenä, että miten hitto saa ne numerot toimimaan, että ei mulla ole 40 000 sijoituksissa, mitä mä pystyisin, että millä sen niin kuin saa pyöriin se, että miten te pääsitte tuossa alkuun ja ootteko te käyttänyt edellisiä asuntoja vakuutena, jota kautta te olette saanut lainoja seuraaviin? Joo, aika lailla noin, että sitten se ekahan, mä ostin itse asiassa sen ensimmäisen sijoitusasunnon ihan yksin. Et se on kokonaan mun oma ja käytin siihen ihan jokaisen pennin mun omia säästöjä, mitä mulla oli. Että olisiko, siis mun piti varmaan maksaa sitä omarahoitusosuutta yli 25 tonnia. Että mä tyhjensin ihan kaikki pesämunat, mitä mä olin siihen mennessä säästänyt. Eikö sua pelottanut yhtään siinä vaiheessa? No kieltämättä. Mutta jotenkin sitten mä tiesin, että jos mikään ei muutu, niin mikään ei muutu. Ja sitten mä oon paljon pohtinut sitä myös jälkikäteen, että se on helpompi ottaa tollaisia riskejä. Esimerkiksi jos mä en ole vastuussa, mulla ei ole lapsia ja ei ole vastuussa kellekään muulle kuin itselleen, että pahin mitä voi tapahtua on se, että mä menen johonkin toisiin palkkatöihin. Et tietyllä tapaa, että jos mä tykkään aina käyttää sellaista termiä kuin ride the wave, että jos sä raidaat sen aallon, mikä on se pahin mahdollinen tilanne, niin jotenkin ehkä vastaan kohta tähän. Mä lähdin vähän tälleen sivuluupille.
Mä ajattelen, että suurinta pääomaa kelle tahansa on se, mitä sä osaat. Että työpaikka voidaan viedä sut aina pois, mutta mun osaamista ei kukaan voi viedä mut koskaan pois. Että jos mä osaan myydä mun ajatuksia, ideoita, konsepteja, osaamista, niin sä voit viedä mut kaiken, mutta mä voin myydä seuraavalle ne ajatukset. Ja ehkä tästä aasinsilalla myös siihen pankkiasiaan, että jos sä osaat myydä sun ajatuksia, visioon, ihmiset uskoo suhun, niin sitten se rahoituskin järjestyy helpommin. Mutta totta kai siinä on tiettyjä taloudellisia realiteetteja, että jos sulla ei ole yhtään rahaa tilillä, niin et sä kyllä saa asuntoa ostettua. Että totta kai sä tarvit vankat tulot, sä tarvit vakuuksia. Eli sitten mekin ollaan käytetty edeltäviä asuntoja aina seuraava vakuutena. Tässä puhutaan tällaisesta lumipalloefektistä. Kyllä. Pankit toki tänä päivänä, ottaako ne sijoitusasunnoissa, mä en tiedä, onko se 70% vai miten ne suostuu ottaa vakuutena edellisestä asunnosta? Joo, että sitten saattaa olla. Mutta on ollut sellaisiakin tilanteita, että jos löytää tarpeeksi hyvän diilin, että tietyllä tapaa se asunto voi vakuuttaa itseään joissain tilanteissa, jos sä löydät tarpeeksi halvalla asunnon. Ja jos sä löydät tarpeeksi halvalla asunnon, tarpeeksi alle markkinahintaisesti ja saat siitä samasta asunnosta arviolausunnon, niin periaatteessa siinä itsessään siinä asunnossakin saattaa jäädä vähän vakuutta. Kyllä. Meillä kävi esimerkiksi meidän omakotitalon kohdalla silleen, että kun me rakennettiin sen, niin meillä oli alkuvakuudet siinä, koska rakennusvaiheessa aina vaaditaan se, koska sehän on arvoton niin pitkään, kunnes se on valmis. Niin sitten kun se oli valmis ja me saatiin välittäjältä siitä arvio, niin sitten me päästiin kaikista vakuuksista eroon, kun se asunto vakuutti itse itsensä. Kyllä. Mutta tämä on sellainen just lumipalloefekti, mitä pystyy alkaa käyttämään, mutta totta kai se riippuu aika paljon pankeista, että miten ne suostuu tuohon. Ja myöskin teillä ilmeisesti ne on omissa nimissä, vai oletteko yhtiöittäneet? Mulla sekä että sitten mulla on itsellä just firman kautta on yksi asunto ja sitten tämä loma-asunto ja sitten meillä on henkilökohtaisella puolella. Mutta rehellisyyden nimissä on meilläkin tällä hetkellä niin kuin lainahanat jollain tapaa kiinni tai aika tapissa, että en mä ole tehnyt pelkästään hyviä asuntokauppoja tai pelkästään hyviä ostoksia, että me esimerkiksi just se ensiasunto niin ostettiin ihan silleen hintapiikissä. Korona-ajan hintapiikissä tarjottiin siitä ihan kokemattomina ihan tosi paljon ylihintaa, niin kuin pyyntiikin yli, koska me niin paljon haluttiin se, että sitä ei näytetä kellekään ja ei sille voi mitään, mutta tällä hetkellä niin kauan kuin meillä on se, niin tuskin me ostetaan mitään sijoitusasuntoja. Että kyllähän on taloudellisia realiteetteja ja sitten pitää tehdä asioita sen ympärillä. Et nyt mä mietin, että sijoitaks mä sitten johonkin muuhun kuin asuntoihin. Ihanan rehellinen sä oot myös tosta, että säkin olisit voinut tulla puhumaan tänne sitä narratiivia silleen, että sä oot saanut tämän homman rokkaa hienosti. Teillä on nyt jo 7 sijoitusasuntoa, mutta silleen nyt sä sanot, että no itse asiassa te oot tehnyt huonoakin ostoksia ja että hanat on nyt kiinni, niin tulee se sellainen inhimillinen ote, että ei se sullakaan, vaikka joku katsoo ehkä sun somesta silleen, että vitsi Suvi on saanut niin makeasti asioita aikaiseksi, niin tulee myöskin sellaisia tiettyjä blokkeja. Just, että nythän se taas laittaa sutkin uudelleen järjestelee vähän sitä, että no, mikä on se sitten se seuraava reitti, että tästä päästään etenemään. Todellakin, ja siis se on hauska, mä just joululomalla siivosin jotain mun vanhoja mailiboksia, niin sitten se oli hauska, kun mä luin sieltä vanhoja mailejä, missä itse asiassa kun mä sanoin, että mä aloin silloin niin kuin kaupallistaa tätä omaa tiliä, niin siellä oli tosi paljon sellaisia, hei, että sun tili on liian pieni, että katsotaan joskus. Että se määrä, mitä mä oon saanut ei-vastauksia, on ihan järkyttävän iso. Että ei kukaan tule hakemaan sua himasta, ei kukaan tule ainakaan hakemaan mua himasta. Että tietyllä tapaa sä vaan ehdotat ja sitten joku sanoo ei, mutta kun sä ehdotat 100 kertaa, tai just mä teen vaikka myyntikontaktointeja, niin mä saatan tehdä 80 kontaktointeja, saada 20 tapaamista ja niistä 3 kauppaa. Et se on niinku aina sama numeropeli. Kyllä. Ja siis sehän se siinä on, että jos et sä koskaan yritä, niin sä et voi sitä myöskään saada. Mutta onhan se hemmetin lannistavaa saada niitä ei-vastauksia, mutta on sekin parempi, kun sä et laittaa sitä sähköpostia ollenkaan. Mutta joo, se on kyllä aikamoinen peli just toi myyntikeimi, mutta samaan aikaan niin se vaatii ballsea sellaista, että uskaltaa laittaa itteensä sinne niin kuin ehdolle ja joku asiakas siihen varmasti tarttuu, kuten sulla silloin sun yrittäjyyden alkutaipaleella. Se yksi asiakas mahdollistui sulle sen kesän, että sä pystyit vähän niin kuin hakemaan sitä, että mikä se sun juttu on ja sitten, että sä oot saanut rakennettua nyt tähän mennessä useampia eri tulovirtoja. Ja tää oli mun mielestä mielenkiintoinen myös susta, kun sä laitoit mulle itse asiassa aikanaan IG:ssä viestiä, että vitsi, sä olisit hyvä vieras tähän. Ja mitä enemmän mä perehdyin suhun, niin mä olin sille, että sä oot täydellinen vieras tähän. Niin, että
sä oot saanut rakennettua useita eri tulovirtoja ja laskutettua nyt jo sun yrittäjyystaipaleella yli 1 000 000. Ihan hullu luku niin kuin loppupeleissä. Niin ensinnäkin, mistä kaikesta sulla tällä hetkellä tulot koostuu? No kyllä varmaan suurin osa tosta, tai itse asiassa jos mä peruutan sen verran, että toi 1 000 000, niin sen mä itse laskin, tuossa mulla päättyi just 5 tilikausiyrittäjänä, niin aika tarkalleen mulla nyt päättyi tämä viimeisin, oli vähän vajaa 300 tonnin liikevaihdolla. Pari vuotta sitä ennen on ollut 200 tonnin vuosia ja sitten ne ekat pari vuotta. Itse asiassa alusta asti on ollut kyllä yli 100 tonnin vuosia, mitä mä itse pidän vähän sellaisena pirstanpylväänä, että jos mä peilaan sitä vaikka siihen, mulla oli aika hyvä palkka silloin markkinointipäällikkönä, että sekin oli yli 4 tonnia reilusti, en muista ihan tarkkaa lukua, mutta sekin vuositasolla on sitten siinä 50 pyörii. Niin toki liikevaihto ja palkka ei ole suoraan verrattavissa todellakaan, mutta se antaa kuitenkin vähän sellaista niin kuin benchmarkkia just näin. Siihen. Ja nyt mä unohdin sun kysymyksen, niin mistä kaikesta mun tulot koostuu. Niin suurin osa tänä päivänä kyllä koostuu kaupallisista yhteistyöistä, vaikuttajayhteistyöistä. Sitten osa tulee vuokratuloista. Kyllä niin kuin ihan selkeä kokonaisuus vielä tulee sieltä. Sitten mullahan on just ollut podcast-tekemistä, digitaalisia tuotteita. Niistä mä haluan sanoa, että niistä on sille ihan murto-osa, mutta mainitsen nyt kuitenkin. Ja ihan kun sanot noin, että murto-osa, koska siis mä en tiedä, onko se vaan mun syöte vai onko muidenkin syötteillä paljon sitä, mitä ulkomaalta tuputetaan, että tee itselle joku digitaalinen tuote, sillä sä rikastut ja sillä sä teet ne 6-numeroiset liikevaihdot, niin on ihan hemmetin vaikea tehdä tarpeeksi hyvä digitaalinen tuote, joka myy varsinkin meidän Suomen kokoisessa paikassa, niin se on yllättävän haastava ja se ei ole läheskään niin helppoa ehkä, mitä nuo ulkomaiset sivustot aina antaa ymmärtää. Ei todellakaan. Ja aika nopeahan sä voit laskea, että jos sä myyt jotain 20 lättyä, että kuinka paljon sitä pitää oikeasti myydä verrattuna vaikka ihan johonkin markkinointiprojektiin, missä puhutaan sitten tuhansista euroista, mitä siinä laskuttaa. Niin jos mä mietin, mä tein tällaisen näin ostat ensiasuntosi oppaan, joka mä tein sen tosi huolellisesti, kirjoitin sen, käytin graafikkoa, tehtiin taitot, niin oikeasti siihen meni varmaan yli 100 tuntia tehdä ja 100 euroja, mitä mä käytin myös ulkopuolelle kustannuksiin, niin mä varmaan just tienannut takaisin ne rahat, tai 2-3 tonnia viimeisten muutaman vuoden aikana, joka sitten jos miettii vaikka vertaa tuohon liikevaihtotasoon, niin sehän on aika pieni osa. Mutta jos mä mietin itse sitä kasvua yrittäjänä ja yritystoiminnassa, niin mä luulen, että se suurin salaisuus on ollut uskaltaa keskittyä niihin asioihin, milloin on oikeasti väliä. Että tietyllä tapaa tosi monet haluaa keskittyä vaan itselle mieluisiin asioihin. Varsinkin jos puhutaan vähän tällä markkinoinnin kontekstissa, niin kaikkeen kivaan, sisällöntuotantoon, visuaaliseen. Ja mä ymmärrän, että se on se, mihin se intohimo monella on. Mutta kuitenkin se realiteetti on se, että jos sulle ei ole, jos et saa myynyt itsellesi töitä, niin sulle ei ole mitään tehtävää. Eli mä oon lähtenyt sitten keskittyä tosi voimakkaasti niihin asioihin, mitä pidetään usein aika epämiellyttävänä, jotka on niitä myyntejä, kontaktointeja, neuvotteluja, DM-viestejä, missä tarjotaan mun osaamista tai yhteistyötä tosi monen tyyppisesti. Toi on tärkeä nosto, koska mäkin tunnistan sen, että mulla on tiettyjä lemppariduuneja, sitten mulla on niitä sellaisia paskaduuneja. Mun kirjanpitäjä tietää, että hän nyt se joutuu mua aina muistutella tietysti jutuista, koska nehän on sellaiset, että sä et niin haluaisi tehdä sitä. Ja totta kai on superkiva vaikka käydä PR-tapahtumissa. Nehän on sellaisia kivoja juttuja ja ihana käydä siellä vähän höpöttelemässä ja hengailemassa kaikkien vaikuttajakollegoiden kanssa. Tai monille voi olla joku muut tällaiset työtapahtumat, afterworkit sun muuta. Niin sitten miettii, että mikä siitä on konversio siihen, että sä saat oikeasti euroja taskuun. Ja jos sulla on muutenkin rajallinen aika arjessa käytettävässä, niin onko se sitten vörtti? Vai näyttääkö se ihan hiton hienolta vaan someen, että sä oot ollut siellä tapahtumassa ja tossa. Mutta se, että saatko sä siitä aidosti mitään, niin toi on sellainen niin kuin kaksipiippunen juttu, että on eri asia. Esimerkiksi on se sitten just nämä PR-tapahtumat tai jotain tällaista, mikä näyttää hienolta someen. Tehdä sellaisessa brändin rakennusmielessä tai sellaisessa mielessä, että tästä on hyötyä mun liiketoiminnalle, kun vaan siitä, että sä näytät ulkopuolelta siltä, että hei, täällä on homma hallussa, vaikka todellisuudessa ne ei tuo mitään euroja, ne vaikka tietyt tapahtumat sulle. Jep, toi on ihan totta. Ja siis mäkään en tykkää esimerkiksi kirjanpitoon liittyvistä tehtävistä. Ja tuossa päästään
toiseen pointtiin, että mä oon tosi rohkeasti myös ulkoistanut sellaisia asioita, jotka ei nyt ole toimitusjohtajalle. En mä sano sopivia, mutta et on tosi tärkeää, mihin mä käytän mun ajan ja osaamisen. Ja mä saatan esimerkiksi ulkoistaa kirjanpitoon liittyviä palveluita assistentille tai tiettyjä kalenterikutsuja tai kuvausrekvisiitan tai jotain varauksia tai sellaisia asioita karrikoidusti, jos mä laskutan 100 tunti, niin mä en tee mitään töitä, josta mä en voi laskuttaa sitä. Että mä maksan jollekin toiselle 30 tai 40 tunti ja sitten laskutan itse 100 muualta ja pidän sen 60 siitä välistä. Juuri tällainen yksinkertaistettuna. En mäkään joka tunti laskuta 100. Ja siitäkin hyvä pointti, että mä en koskaan myy tunteja. Mä myyn aina arvoa. Kyllä. Et niin kauan kuin ihmiset myy omia tunteja, niin sun toiminta ei skaalaudu. Ei. Koska meillä loppuu tunnit kesken, aika loppuu kesken. Tosi hyvä pointti. Niin mä en koskaan puhu mun myymistä tunneista. Ja toi on yksi, mitä mäkin olen yrittänyt opetella, että asioiden ulkoistaminen. Ja nyt ensimmäistä kertaa mulla itse asiassa on manageri, joka myy mun kumppanuuksia. Ja sitten mulla on editoija, koska editointi on mulle sellaista vähän paska homma. Mä en tykkää siitä, se on hirveän aikaa vievää ja mä en ole mitenkään supertarkka. Plus mulla on itse asiassa aika paha lukihäiriö ja mulle tulee jonkin verran niin kuin kirjoitusvirheitä. Se oikeasti näkyy jossakin mun teksteissä, mitä mä sitten kuitenkin itse teen. Mutta mulla on nyt yksi mun rakas ystävä itse asiassa editoi mulle videoita. Hän on äärimmäisen hyvä äikässä ja viestintähommia tehnyt. Niin siis mä oon niin paljon tykännyt siitä, että ne on ensinnäkin kielellisesti kaikki nyt oikein tehty. Ja myöskin se homma, mikä vie multa tosi paljon energiaa, koska mä en niin paljon tykkää sitä, niin se on ulkoistettu. Mutta sekin mua pelotti alkuun, että no hitsi, tää on mulle kustannus, että onko mulla tähän varaa. Mutta sitten kun mä mietin sen kustannuksen, että vitsi, kuinka helposti mä itse asiassa käytän tämän rahan johonkin muuhun. Mutta aina kun me mietitään, on se sitten sijoittaminen tai jonkun asian ulkoistaminen, niin aina on silleen, että no en mä tiedä, onko mulla varaa. Mutta sitten kun sä alat miettiä, mihin sä sitä laitat jo muutenkin, niin se on yllättävän helppo tukeutua vaan siihen, että ei ole varaa. Ja toki se on myös vähän etuoikeutettu, että me voidaan puhua näin. Joillakin ei aidosti ole sitä ylimääräistä 50 kuukaudessa laittaa mihinkään. Mutta siinä vaiheessa, jos sinne sukavarteen jää edes vähän jotain, niin ilman, että sä uskallat ulkoistaa, niin sähän et myöskään kasva. Joo, toi on tosi hyvä pointti. Ja sitten sullakin, sehän näkyy suoraan siinä, että jos sä et tykkää editoida, niin automaattisesti sulla on pullonkaula siinä jollain tapaa, joka johtaa siihen, että sä teet vähemmän sisältöä, joka johtaa siihen, että sulla on vähemmän näyttökertoja ja pitkässä aikajuoksussa sulla on vähemmän kumppanuuksia, sulla on vähemmän euroja, mitä tulee sisään. Että tietyllä tapaa mä tykkään ajatella noita asioita investointeina. Että sähän investoit johonkin, jotta sä voit kasvattaa sun liiketoimintaa. Juuri näin. Mä rakastan tätä, miten suora sä oot just tuosta esimerkiksi, että kasvattaa liiketoimintaa. Ja sulla on selkeä sellainen palo ja halu kasvattaa just sun liiketoimintaa ylipäätään sun uralla edetä. Ja mä luin itse asiassa yhden haastattelun, mikä oli mun mielestä hauska, missä sä kerroit siitä, että sulla oli tullut kommentti siitä, että eikö sua hävetä rikastua muiden kustannuksella. Ja sit sä hyvin olit sanonut siihen, että sä oot kyllästynyt siihen, että jos sä havittelet taloudellista menestystä nuorena naisena, niin sitä pitäisi hävetä. Ja toi oli sellainen kommentti, mikä iski muhun niin paljon. Mä oon silleen, mä tunnistan ton 100%, koska se, että mä teen itse asiassa tätä podia on ollut mulle pitkän harkinnan tulossa, koska mulla on tullut vähän sellainen, että apua, mitä ihmiset ajattelee musta, kun mä haluankin menestyä isosti, niin onko sulle just esim. No toi tietty kommentti, mutta ylipäätään niin tullut paljon sellaista vaikka lähipiiriltä tai ylipäätään keneltä tahansa kommentteja siitä, että kun sä oot niin avoimesti puhunut siitä, että sä havittelet tiettyä taloudellista menestystä. No ei ainakaan lähipiiristä silleen hirveästi. Mä muistan kyllä silloin, kun mulla ei ollut vielä asuntoja, niin sit mä joskus sanoin meidän isälle vaan, että musta tuntuu, että mä voisin alkaa asuntosijoittaa. Sitten se oli vähän sillä, että no hehe. Mutta nyt tässä iloisesti aina majoittuu jossain mun asunnoista, kun se on käymässä. Se asuu tuolla Keski-Suomessa. Yeah. Että kyllä mun läheiset varmaan sitten ei kuitenkaan ole yllättynyt, että mä oon nuoresta asti ollut aika sellainen määrätietoinen ja jollain tapaa kunnianhimoinenkin. Niin, hyvä kysymys. Ehkä multa puuttuu joku sellainen, että mä en ymmärrä sitä ajatusta, että miksi sitä pitäisi hävetä. Että mä jotenkin ajattelen, tai jotenkin mä en haluaisi
antaa myöskään sellaista kuvaa, että raha olisi mulle kaikista tärkeintä ja se ei olekaan. Mutta toikin, että tarvii aina perustella. Että toihan on sellainen, että otetaan tähän joku kauppiksen käynyt niin kuin äijä istumaan ja se kertoo, että se haluaa rakentaa ison firman, niin eihän se joudu perustella tuossa silleen, että mulla on muitakin arvoja elämässä. Kyllä. Kun sitten taas kun nainen istahtaa ja sanoo saman, niin sieltä tulee usein perustelut. Kyllä mulle on myös mun läheiset ja perhe tärkeä. Toi on niin hyvä pointti ja toi on ehkä just ytimessä siinä, mikä muakin tuossa ärsyttää. En mä tajua, mitä osaa mun pitäisi hävetä siitä. Ei mitään. Että mä tykkään rahasta tai mä tykkään siitä, että mä voin ruokakaupassa ostaa mitä mä haluan. Mä ymmärrän, että se on tosi etuoikeutettu, mutta samaan aikaan mä oon tehnyt todella paljon töitä sen eteen. Ja en mä ymmärrä, että mikä osa siitä on sellainen, että mun pitäisi hävetä. Munhan pitäisi olla hiton ylpeä, että mä voin tehdä sen. Nimenomaan, ja kun just se, että se ei ole tapahtunut vahingossa, vaan siihen on tehty ihan hemmetisti töitä. Ja sitten sekin, että voisi esimerkiksi myöntää sen ihan niin kuin julkisesti ääneen, että vitsi just toi, että tykkää ruokakaupassa, että voi ostaa mitä haluaa. Mä myös tykkään kivoista asunnoista, mä tykkään kivasta autosta. Ja että sekin on sellainen, mitä mielletään helposti pinnalliseksi, mutta eihän siinä ole mitään väärää, että esimerkiksi sä tykkäät sellaista asioista. Siltikin sä voit olla äärimmäisen lämmin, empaattinen, hyvä ystävä, läheinen sun perheelle. Hyvä äiti. Just näin. Joo. Niin monia eri juttuja. Toi on totta. Ja siinä mä koen, että se kohtelu miesten ja naisten välillä on vielä erilainen, mutta sitä me ainakin molemmat ollaan rikkomassa ja halutaan rikkoa, että se ei ole joko tai, että mekin voidaan saada niin sanotusti ne molemmat. Todellakin. Ja just tietyllä tapaa ennen kuin kritisoi jotain ihmistä siitä halusta menestyy, niin musta kannattaa miettiä, että mitä siinä itse projisoi. Että jos mä kelaan taaksepäin, että mitä kaikkia valintoja se on vaatinut, että voi vaikka ostaa siellä ruokakaupassa mitä haluaa tänään, niin jos kelataan siihen, että mä sanon, että mä tyhjensin mun koko tilin, elin siinä turvattomuudessa ja pelossa, vaikka mä en tajunnut sitä pelätä siinä kohtaa, tai lähetin satoja viestejä, jotka tuli takaisin, että ei kiitos. Että siinä kohtaahan mä olisin voinut valita luovuttaa. Mä olisin voinut valita operoida sieltä häpeästä käsin, että ei musta ole mihinkään. Mun tilit on ihan pienet, mä oon ihan sikanoloa. Ei tää tule ikin toimimaan. Mutta sitten kun ei luovuta, niin ei voi epäonnistua koskaan. Jos sä vaan jatkat pitkäjänteisesti sun omaa juttua, niin joku päivä tulee se hetki, että sä saat menestystä myös sillä. Tai sitten voi olla, että sä joudut vaihtaa suuntaa monta kertaa siinä matkan varrella, mutta silti niin mä en tykkää tästä kritiikistä, koska se on vaatinut myös tosi paljon. Kyllä. Ja haluan vielä sanoa, että en mäkään aina ole sellainen, että kaikki tuntuu helpolta tai kivalta tai että jollekin saattaa kuulostaa upealta, että on 7 asuntoa, mutta sitten sä katsot jotain, kello on 20 asuntoa ja mäkin on sillä, että miksi mä en etene näin nopeasti tai miten toi pääsee tohon tai Kyllä. Että kaikille meille tai tosi monelle meistä on tosi luonnollista, varsinkin tällaisessa some-aikakaudella verrata itseänsä jatkuvasti muihin. Ja mäkin todellakin kamppailen ton teeman kanssa. Ja siis musta tuntuu, että ihan sama kuinka menestynyt sä oot urallisesti, niin en mä tiedä saadaanko me tähän penkkiin ketään, joka sanoo, että vitsi mä oon tyytyväinen just nyt siinä, missä mä oon tietyllä tavalla. Että sä oot saavuttanut sen jo, mitä sä oot aina tavoitellut. Että sehän on just toi, että sulla on 5 asuntoa, niin sit sä haluat 10. Kun sulla on 10, sä haluat 100. Että se on ihan älytön se kierrepallo. Kyllä. Ja usein, kun sä tavoittelet menestystä urallisesti, niin sä oot myös aika kriittinen ja vaativa ittees kohtaan. Että mä just itse asiassa vähän niin kuin purskahdin itkuun viime viikolla mun yhdelle parhaalle ystävälle, kun mulla oli vähän sellaisia omia epävarmuuksia liittyen just somessa postailuun ja näin. Ja sitten mä sanoin sitä, että vitsi, mä niin kuin välillä haluaisin, että mulla ei esimerkiksi itsellä olisi niin kovaa paloa menestyä. Että se on välillä myös tosi raskasta haluta niin paljon. Ja tämä voi kuulostaa jollekin vähän hassulta, mutta olisi tosi paljon helpompi joskus elää itsensä kanssa, kun vähempikin riittäisi. En tiedä, saako se mun kelasta kiinni. Se on todellakin, ja mä oon käynyt mun puolison kanssa paljon tästä keskustelui, että sitten hän kokee välillä sen vaikka tosi raskaaksi, että mä oon vähän semmoinen, nyt vietetään strategiasunnuntaita ja tiedätkö, mietitään, miten meillä voisi olla enemmän. Ja hän sitten niinku tosi lempeillä ja kauniilla tavalla myös palauttaa mua maan pinnalle, että hei, tajuutko miten paljon meillä on ja miten paljon sulla on ja miten paljon sä oot tehnyt töitä tänne eteen, että koitetaan nauttia myös tästä. Ja siinä on tosi paljon perää. Ja sitten me just avoimesti puhutaankin siitä, että se on vähän sellainen munakana-ongelma, että jos ei olisi sellaista
moottoria tai loputonta jotenkin halua menestyä, niin ei olisi mitään tätä, mistä olla kiitollinen. Mutta tietyllä tapaa se on myös se moottori, joka pitää kaiken käynnissä. Et ei kuitenkaan ole siinä tilanteessa, että voi vaan droppaa kaikki käsistä ja olla silleen, että rahaa vaan sataa ovista ja ikkunoista. Mistä mä myös tykkään kyllä, että pitää keksiä itsensä koko ajan uudestaan. Just näin. Ja siis mä oon kyllä aika intohimoinen yrittäjä siinä mielessä, että ihan sama missä me kävellään tai ollaan, niin mä alan aika usein analysoimaan tai bisneslogiikkaa jonkun kivijalan osalta, että miten toi voi toimia tai että mä huomaan kyllä, että se vaan on osana sellaista, se on vähän kuin sellainen peli tai leikki. Joo, jatkuvasti on siinä loopissa mukana. Joo. Niin. Ja toi on samaan aikaan siunaus ja kirous. Joo. Että joskus sitä haluaisit, että ehkä oma mieli olisi hiljempaa. Mutta tästä itse asiassa päästään siihen, mistä mä halusin kysyä sulta, että sä oot tehnyt omaa podia itse asiassa tässä samaisessa studiossa kuin Lapseton elämä. Ja myöskin aikana myös Mimmit sijoittaa tuossa asuntopodissa ollut juttelemassa. Niin miten tämä sun Lapseton elämä podi, niin saiko se kans vähän niin kuin inspiraatiota tästä vähän niin kuin kamppailusta urallisesti, että mitä haluaa urallisesti ja miten mahdollisesti lapset vois sopia tähän kuvioon. Mistä se koko idea tälle podille siis lähti? No kyllähän se lähti omakohtaisesta kokemuksesta ja sellaisesta ajatuksesta tai ulkopuolisuuden tunteesta sen aiheen tiimoilta. Mutta toinen vahva näkemys oli se, että se täyttää tietyn tyhjiön. Jos mä mietin, mä ihan nopsasti kerron tuosta Mimmit sijoittaa asuntoihin podista, niin se tavallaan pohjasi siihen, että kun Mimmit sijoittaa kertoi rahastosijoittamisesta kelle tahansa meistä, että miten se toimii. Että kun se oli varattu vaan miehille se keskustelu, niin tietyllä tapaa se oivallus siitä, että miksi kukaan ei kerro yhtä rautalangasta pääntäen, että miten asunto ostetaan. Että se oli ihan sellainen no-brainer, että tällainen puuttuu markkinalta ylipäätään. Niin ehkä tämä Lapseton elämä jollain tapaa ihan eri kontekstissa, niin se lähti siitä oivalluksesta, että hetkonen, että puhutaan paljon äitiydestä, puhutaan paljon lapsettomuudesta tai haasteista sen ympärillä, mutta siihen väliin jää ihan hirveä joukko ihmisiä, jotka mä itse identifioiduin vaikka, että mä oon tällaisessa välitilassa, että mä voisin kuvitella elämän lasten kanssa tai myös ilman. Että miksi kukaan ei puhu siitä, että miltä tuntuu olla tässä välitilassa 30-vuotiaana hedelmällisenä naisena. Niin se lähti siitä. Yhtäältä siitä omasta kokemuksesta, mutta myös siitä, että mä tunnistin, että tässä on tyhjiö tässä markkinassa niin sanotusti. Ne kaikki viestit, mitä mä sen tiimoilta sain, niin todisti sen oikeaksi, että tämä on sellainen aihe, mihin jokainen hedelmällisessä iässä oleva nainen joutuu ottaa kantaa. Ja yksi elämän isoimmista kysymyksistä. Ja vieläkin mä ihmettelen sitä, että miten tästä ei puhuta enempää. Että tämähän on ihan järisyttävän iso kysymys, mistä olisi tosi freshia saada erilaisia näkökulmia. Kyllä. Ja tietyllä tavalla tabu siinä mielessä, että mitä jos ei haluakaan lapsia. Niin musta tuntuu, että se on nimenomaan sellainen, että jos sä sanoit, että sä et halua lapsia, niin ensinnäkin sun täytyy sanoa se. Mutta sitten myöskin, että sitä aina kysytään, että no mikset? Että miksei se ole yhtä normaalia kuin se, että sä sanot, että sä haluat lapsia. Ja tämä on musta hauska, kun mä oon itse lapsellinen. Mä en tiedä, sanotaanko siinä. Mäkään en tiedä. Joo, lapsia omaava. No, anyways. Niin mun mielestä se on ihan päivän selvää, että kaikki ei halua sitä. Tai silleen, että niin kuin me aikaisemmin tuossa puhuttiin, niin mä oon monesti miettinyt yön pikkutunteina sitä, kun mä oon valvonnut lasten kanssa, että jumalautsi, jos en mä haluaisi tätä koko sydämestäni, niin tää olisi ihan perseestä. Niin. Ja että ihan kauheata, jos joku vaikka painostetaan, pakotetaan tähän, tai että ei ole kelannut tätä aikaisemmin, että haluaako tätä vai ei. Ja me juteltiin tästä pitkään ennen kuin tultiin tähän studioon, että mun mielestä on tosi ihanaa, että sä teet tällaista podia. Ensinnäkin sä oot käynyt noita kaikkia ajatuskeloja läpi, mutta myöskin muille herättää sitä ajatusta siitä, että onko se varmasti sun juttu, vai onko se yhteiskunnan asettama oletus siitä, että kaikki vaan haluaa lapsia. Että mitä jos se ei välttämättä olekaan sun juttu, mutta sä et ole koskaan edes pohtinut sitä sen enempää, koska vaan ajatellaan, että näin kuuluu tehdä. Joo, ja toi on tietyllä tapaa avannut sellaisen uudenlaisen merkityksellisyyden tason mulle itselle, että mä koen, että toi on syvästi feministinen podi ja teko. Että me ollaan tosi onnekas sukupolvi siitä, että meillä on mahdollisuus valita, että
ei me tarvitse mennä hirveän montaa sukupolvea taaemmas, kun ei ollut sitä mahdollisuutta valita. Se oli vaan se tapa, miten yhteiskunta meni. Naiset jäi kotiin, teki ne lapset, sitä ei kyseenalaistettu. Ja nyt me eletään sellaisessa maailmassa, missä oikeasti koko maailma, vaikka mä ajattelen itsestäni, että mulla on koko maailma auki, että voin muuttaa nykiin ja olla siellä joku upea business lady, kuten yksi mun vieras podissa vaikka silloin totesi, että tietyllä tapaa, jos mulla on se toimijuus itsellä valita millaisen elämän mä elän, niin tää on tosi kiinteä osa sitä keskustelua. Ja tosi paljon puhutaan myös siitä, että ei lapset estä mitään ja että tietyllä tapaa elämä jatkuu niiden jälkeenkin ja todellakin jatkuu, mutta se on naivi ajatus, että elämä ei muuttuisi tai että mä voisin tuosta noin muuttaa nykiin tai olla vaikka kuukauden ballilla tai mä olin 3 viikkoa nyt jouluna ballilla, niin puhuttiin siitäkin, että ei se ole sama realiteetti elää silloin, kun sulla on jälkikasvua, eikä saakaan olla. Niin. Että mä näen äitiyden niin isona, valtavan hienona ja vastuullisena roolina, joka tarkoittaa sitä, että sä asetat sun prioriteetiksi toiset pienet, ihanat ihmiset, mutta sun pitää oikeasti olla käynyt se pohdinta läpi ennen kuin sä otat sen roolin vastaan. Koska muuten se ei ole musta reilua niitä ihmisiä kohtaan, ketä sä päätät tuoda tähän maailmaan. Siis toi on ihanasti sanottu, koska toi on täysin totta, että se on itsekäs teko tietyllä tavalla mun mielestä saada lapsia ilman, että on vähänkään syvällisemmin pohtinut sitä, että millainen vaikka äiti haluaa olla, millaiset sun omat arvot on. Ja sitten vielä se, että kohtaako ne sun kumppanin kanssa. Te olette yhdessä mahdollisesti kasvattamassa lasta. Niin sekin, että oltaisiin käyty asioita läpi ennen kuin lapset tulisi maailmaan, niin se, että he saa kasvaa sellaisessa ympäristössä, missä heillä on hyvä olla ja turvallinen ympäristö kaiken kaikkiaan, niin ne on mielestäni äärimmäisen tärkeitä keloja ja sillä tavalla mä koen, että sun body on tosi merkityksellinen. Niin kuin sä sanoit, feministinen teko monella tapaa. Joo. Mitä ajatuksia sulla sen suhteen on, että tuleeko jatkoa vai? Toivotaan. Kovasti oli just Hesarissa haastis, missä minkä tiimoilta siis sain paljon viestejä myös. Paljon sellaisiakin ihmisiä, ketkä ei vielä tiennyt siitä podista, niin löysi sen sitä kautta, niin tuli paljon pyyntöjä, että toivottavasti tämä jatkuu ja pyydettiin myös paljon erilaisia näkökulmia ja sain myös ihan asiallista palautetta ja kritiikkiä siitä, että vitsi, että tämä on tosi tärkeä avaus, mutta olisipa ollut kiva, että saisit puhunut vaikka sateenkaariperheen näkökulmasta, miesnäkökulmasta, sellaisesta tilanteesta, missä on synnytyksen jälkeistä masentuneisuutta ja se sai mut tajua, että vitsi, tämä on niin henkilökohtainen aihe ja jotenkin, että tässä on niin paljon näkökulmia, koska ne näkökulmat jokaisella ihmisellä on omanlaisensa, että mun on ihan mahdoton edustaa kaikkiin näitä näkökulmia, mitä pyydetään. Ja mä jotenkin ajattelen, että musta tärkein teko oli se, että avattiin ylipäätään tätä keskustelua, että tunnistettaisiin tämä yhteiskunnan tasolla ilmiönä. Että meillä on tällaisia ihmisiä, ketkä putoaa tähän väliin, ketkä syystä tai toisesta miettii sitä, että joopas, eipäs. Että mähän on aika sellainen jotenkin ihan ääripää esimerkki siitä, että mä oon parisuhteessa ja mulla on aika hyvä taloudellinen tilanne ja oon terve ja kaikin puolin hyvä kandidaatti ja silti mäkin pohdin tätä näin voimakkaasti. Että sitten on paljon myös ihmisiä, kenellä vaikka taloudelliset realiteetit on erilaisia tai on vaikka sinkku ja pitäisi lähteä itselliseen tai että niitä elämäntilanteita ja asioita on tosi paljon myös. Ja toi on ihan hyvä pointti, koska mulla on itse asiassa ystäväpiirissä sattu olemaan parikin sellaista, kun mä tiedän, että haluaa ihan yli kaiken äidiksi, mutta sitten ei välttämättä ole kumppania tai sitten taloudellinen tilanne on haastava, niin siihen saattaa liittyä niin kuin sen lisäksi vielä, että sä mietit sitä, että onko se sun juttu oikeasti, niin vielä sitten muita tekijöitä, mitkä vaikuttaa, josta voi ehkä ajatella silleen, että no sitten kun mulla on se kumppani tai sitten kun mulla on taloustilanne kunnossa, niin sitten mä haluankin, mutta sitten ne tuleekin kuntoon ja sä oot silleen, että no vitsi, en mä välttis haluakaan, niin tuo laittaa tosi hyviä varmasti ajatuskeloja liikenteeseen ja jos on joku kuulija siellä välitilassa, niin käykää ihmeessä kuuntelemassa. Sehän löytyy julkisesta jaosta, eikö? Joo, Spotterista löytyy. Joo. Lapset sitten Suluissa on elämä. Joo, se catch on se, että lapset on elämä tai lapset on elämä. Siis mun mielestä yksi nerokkaimpia podinimiä. Ensinnäkin, mitä mä olen kuullut. Siis tosi fiksu. Kiitos. Super.
Ja sitten itse asiassa luuppaan tämän vielä takaisin yrittäjyyteen. Että mä uskon, tai olen aika varma siitä, että yrittäjyys on yksi syy, minkä takia mä oon alkanut pohtia tätäkin tosi voimakkaasti. Että tietyllä tapaa, kun on työelämästä nähnyt, miten omanlaista upeata erilaista polkua on voinut rakentaa sen oman yrittäjyyden kautta, niin se on johtanut siihen, että mä oon alkanut kyseenalaistaa kaikkia valmiita rakenteita yhteiskunnassa tosi voimakkaasti. Eli jos mä oon joskus ajatellut, että mä haluan vaan olla just markkinointipäällikkönä tai viestintäjohtajana ja kiivetä vähän sellaista corporate ladder-tyyppistä polkua, niin sitten kun ne unelmat murtu tai vaihtu muihin, niin sitten mä oon alkanut kiinnittää huomioon siihenkin, että kuinka valmiin käsikirjoituksen mukaan me oikein mennään naisina. Että sun isoin saavutus on muka se, että sä menet kihloihin tai naimisiin. Ja siis mäkin oon kihloissa ja me ihasteltiin mun sormusta ja mä en yhtään halua dissata noita asioita. Ne on ihania ja rakkaus on ihanaa. Mutta ehkä kuulijat saa kiinni siitä, mitä tarkoitan, että on tosi valmis käsikirjoitus ja me ei oikein tunnisteta mitään siitä poikkeavia asioita tai haaveita. Kyllä. Ja toihan on se, että jos oikeasti haastaa sitä, että mitä sä syvimmällä sisimmässä haluat, niin joskushan se saattaa jopa pelästyttää sille, että ei hitto. Että ei se ole yhtään sitä, mitä mä oon ajatellut vaikka koko 30 vuotta mun elämästä. Että sit herääkin siihen yhtenä aamuna, että vitsi, mä haluan muuttaa kokonaan elämäni suunnan, kuten sä teit aikanaan. Mitäs nyt tulevaisuudesta, jos puhutaan, niin mitä sulla on vaikka urallisesti haaveita seuraavan 5 vuoden sisään? Toi onkin hyvä kysymys. Mulla ei ole oikeasti urallisesti enää ihan hirveästi isoja haaveita. Mä oon päässyt tekemään tosi ihania asioita. Oma yritys on ollut tosi upea juttu. No ehkä se sitten voisi olla, että perustaisi jonkun toisen näköisen yrityksen, tehdä jotain niin kuin laajemmin, jotain muuta kuin tämän oman henkilöbrändin tai mediamaiseman ulkopuolelle, en tiedä. Toisaalta voisi olla kiinnostavaa olla sijoittamassa erilaisiin projekteihin, hallitustyöskennellä. Se voisi olla tosi antoisaa. Niin, siinä nyt ainakin muutamia. No kuulostaa aika ihanilta ja isolta unelmilta, mutta mitä kohti sä oot taas kerran menossa. Jep. Yes. Hei, kiitos kun sä olit vieraana. Tästä tuli tosi hedelmällinen keskustelu. Mä uskon, että kuulijatkin sai tästä paljon. Laittakaa he meille palautetta. Sun Instagrami oli Suvi Living. Jep. Sinne voi laittaa tai sitten suoraan mulle. Niin kiitoksia Suvi hirveästi, että sä olit vieraana. Mä sain ihan hirveästi kaikkea uutta oppia sulta. Kiitos. Ja ihana, kun sä oot lähtenyt tekemään tätä. Nämä on tosi ihania jaksoja ollut ja opettavaisia. Kiitos. Kiva, kun oot kuunnellut. Ja. Kiitos. Asenne Studio.